perkalleensa matkakaravaanin. Se ohjaama on Alibaba Khanin, joka seudun tuntee tarkoin aivan, ohjaa aavikoitten laivan niin. Marokosta Turaniin. Ja aurinko nyt säteitänsä heittää, jo ylle aavikon sen hiekka peittää. Tämä kuuma hiekka meitä vaivaa, vaatteisiinkin tientä kaivaa niin. Marokosta Turaniin. Käy matkaa perkalleen, kiitos Allah. Keitaaseen, kiitos Allah. Jos perille ei tulla tammikuussa, niin odottaa voit meitä helmikuussa. Mutta perille me tullaan varmaan, vaikka läpi kiven harmaan niin. Marokosta Sudaniin. Vaan alinpojan poika seuraa aikaa, nyt aavikolla auton torvet raikaa. Oli varmoin käsin auton ohjaa, vaikkei tiestä oisin ohjaa niin. Marokosta Turaniin. Ja Alibaba Khanin vaimot tiedät, nyt matkustajain huomiota vievät. Nämä matkalaista palvelevat virvokkeita tarjoilevat niin. Marokosta Turaniin. Käy matkaan nopeaan, kiitos Allah. Aikanaan, kiitos Allah. Kas bussi kulkee aikataulun mukaan, ei myöhästyä siitä saa nyt kukaan. Jos sä tahdot päästä Marokosta, bussiin astu lippu osta niin. Marokosta Turaniin.